aamulla, kun minä kolasin. Niin kai. Koko päivän työntelen ja myrskyttelen. Pösökin on onnellisesti kotona. Sain ajettua. Lasi ei mennyt jäähän vasta kuin tässä kotipihassa. Annanpas talliin nyt lämmöt vielä. Ruveta kohta sitten mersua rasehti. Perkele, ei oo avaimia. Eipä tietenkään. No niin, siinäpä se lämmittely nyt. Antaa hetken lämmittää. Tää auto nosto ylös kohta ja kateella, että ylä vaan alkaa, että kun se lähti se latur pois. Niin on ihan limaa jäässä joka paikka. Lasiikki on halki. Joo, antaa nyt mersun tuota lepotilla vähän mennä ja otetaan tuota akulta kaapelia helvettiin. Joo, tuollahan se laturi vähän pilkistää tuolla. Tuo. Ei se paljon pilkistää. Hihna, kai sitä pitäisi ensin piästellä irti. Kyllä se ehkä alakaa, että varmaan viksu irrottu. Ehkä, en tiedä. Katsotaan tulloko tästä hevon helvettiin. No niin, siellähän se laturi ois. Alapuolelta minä tätä on änkeämässä. Näkyy tuo suojakin tuosta vähän kappalainen olevan tuo virtajohto, mihin tulloin. Sain vähän vinkkiä, että se tuon sijaitimen sais. Ahas on, mutta suovi tässä paikallaan niin irrotettua ja vaihdettua. Yhdeltä mersutietäjältä tästä lähistöltä pientä vinkkiä. Että jos kahtelet, niin terveisiä sinne. Kiitos tuossa vinkkeistä. Minä koitan nyt se irrotella tuosta. Ja katsotaan kuitenkin, että jos siellä hiilet ihan loppu on, niin kyllähän se selvä merkki on, että se siinä voisi vikaa olla. Nuukkuus taas iskee, kun se on 300, kun se oli tarvikelaturi, että en raskis laittaa mielellään. Pimmeitä tiellä on, ei oikein se ole mitään selvä kuvauksista, mutta tuolla on virta, johon muutteri tuolla näkyy ja. Minä ruppaan sen ähreämään nyt irti. Tätä ei oikein kuvaamaan pysty, kun ei tänne kuin eniä, kun ihan käskopelolla tehtäväkin. Mutta voihan minä tuon panna tuohon nauhoittelemaan, jos haluatte tätä noitumista ja ähinätä kuunnella. Mikä ettei. Kato, ottaa mitä leikataan pois. Mikähän pultti nyt tuonne. Mistä nyt sattuu? Otetaan is hanskoja. Vähän pitteekäs. Tuo virta johon, missä se koko saatana latu nyt? Missä minä oon? Tuu. Taittahan tuo nyt ensin tuo virta johto irti. Tuo yhden pistattu minä jo irti sieltä sain, niin akku on irti. Iso akku ja otin varuilta pikku akun niin vielä irti. Pelataan nyt varman päälle. Ja pitäis virrata aato nyt olla. Kaiken järjen muuttua. Mennäkäs minä viskelen näitä, kun mä varmasti häviin. Siinä olis virtajohto. No se lähti ihanasti irti. Joo. On se kyllä ahas. Sitten pitäisi tuo suha tuo irti. Tuo kuoeri. Saisiko se jolla? Onkohan se 15 milin vai minkähän tuosta milisen? Tuo kuoeri. Suoja kuoeri. Missä vituussa se tuossa on? Titi. Ai, hän tuokka. Täskö?
se perkele. Eikö se menikö se? Menikäs kokkuun ees onko? Täällä onpas hyllysyä. Missä sinä et ole? Siin. Oi, toista se olisi. Tuon sovi aika helposti. Toisen, mutta toinen on vähän tuolla. Vittumaisesti, vittumaisesti. Niin kuin parikene ylläs. Ei vaan tuokkaan käy. Eikö sinne piese tuu? Ei sinne vaikeampi. Tää se kuin ihme avaa täällä. Niin syvässä on. Milles vituulla mä aalis? Ei onnistu. Tääkin tämä persereikä ruveta piirrottamaan kopassa. Katso mahdollista se. Mitä suottuu? Näillä kos pultilla tämä on laturimalla. Tuossa on kaksi. Ei siis tuolla astella. Voi vittu. Vittu kun teillä et niäkkä, et niinku et mitään. Missä se on se? Hihna. Hihnan tuu kiristi. Missä vitussa se? Tuu. Milläs tuo nyt piäskä? On nämä kyllä niin kullihommia. Tullus tuohon. Mä en tänne kun et saa tänä käsiässä on minikkä. Ne tuokki putki rutkuu vuotla irti. Ei ku ei niin jää. On tämä vittu yhtä. Ei tuosta välistä, ei piäse. Mistä välistä tämä tälle tunkka tuu? Kuinka painama nyt on liikkuva? Siinä se laturin nötkettäs on. Nötkettä. Kuinka paljon löystyt?
kuumenko pääsit tuon? Erittää tuo yks kyrpä tuo. Ei nyt järki tosi. Tämä on paha hiisen kuten niin. Kaiken varalta jo irti, jos joukutta ongelma. Nyt jouluttaa hiinan pyörätä vähän sitä irti. Mutta hiinan pyörätä vähän irti. Tuolta latuulta. Hihna olisi nyt irti. Katsotaan tuolta yläpuolelta kanssa. Joo, sieltähän tuota... Otin tuon ilmaputken tuosta poikkeen. Vähin sinne, kun ei oikein niin, mutta... Sieltä näkyy nuo laturin ylemmät pultit tuolta. Tuolla jos kolmeko sinne yläpuolella. Kaikki ihan. Ja alapuolellahan oli kaksi ihan näkyvillä. Tai ja minä koko laturin nyt puotto alas siitä. Suottaisi onnistua tuosta kopeloimalla. Ruvetaanhan kopaasemaan. Joo, tuli armas aika. Minkäs mulla jää kaikki työkalut? Työhalut hävisi kaikki. Kaikki työhalut. Yläpuolen puutit lähti sieltä. Ai vittu. Ruumia, mitä? Käypäs tämä kyttyä tähän. On vähän semmoista vitun nussamista. Torksiahan nämä on, mutta kymppiminen tämmönen moinikantainen. Hän neihin käy. On mulla hylsytti, kun just on niin ahta tätä. Ei. Ei perkele, kun en mä. En tiedä, mahtuuko tämä edes. Mistä välistä pois tätä lähtemään, mutta sais tämä nyt aina varmaan kiennettyä sillä, että sais sen hirvetä pulutti. Sais sen regulaattorin, mikä se on se tuo sijätimen siinä. Ehkä vaihtuu, kato. Vittu kun en jää, eikä tiedä mistään mitään. Tuoltahan tuo näkyy niin hyvin. Täällä ruppuu jo laturi mukluamaan ihan valottoimen. Hermu pitkät pultit pitää, saatana. Tuolta saatais lähteä tuolta. Hyvät immeet. Suosti pyöritetty kyrppä pohti. Eikö siihen kävis mikään hylsä? Hylsä. Se tuo ihan. Sen verran kävis siihen. Joo, ei se tuossa ei mistä katkaisi. Tuosta sen verran myklyä. Kohtakaa, teillä laturi ohtaa tippuu.
Millähän kaiken purkaa? Entäs takaisin laittaa? Te joutu jo apua huuta. Mitä sä ruostu ainakaan pullit, kun on niin ruostu? Oi. On pitkiä. Pitkiä. Nyt se laturi on hyppiltä alas. Sehän rupes hyppiä. Entäs nyt? Ei se sovi mistään kautta. Mitenkään tulee? Saataisko ne tuonne ylöspäin tuosta kiellettyä? Painava molokki. Näin se sovi täältä poistu. Mitäs kautta tämä on niinku tarkoitus pois ottaa? No ei tästä on. Kato tuohon yläpuolella. Joo. Tuohon kun kiinti tuon laturin, niin. Sai poikken tuo. Tämä. Mikä tämä nyt on? Ei sillä hiiliä ennen. Hiilet on ihan loppu. Siäjin vai mikä hiili? Hiilihydraatti tämä on oikein. Voisinkohan minä tuota semmonen apina, että hommosin kuitenkin tämän tähän ja kokeilisin tälle. Tämä on joittain kymppejä, olisiko 4-50, mitähän niin alkuperäinen osa tähän, niin verrattuna sitten siihen ylkolommaan sattaa, vai mitä se laturi maksoi oikein. Oisinhan minä kopaasta. Eihän siinä tule kuin takkiin sen verran. Jos tämä ei... No on, tämähän on sökö kyllä. Sehän on selvä. Kun ei tähän aattoon kehtoisi hirveästi ennen panosta. Tämä ruppaa aika loppuun ajettu olemaan myös, niin kuin kaikki tämän talon aatot. Mahdollisimman pienillä pitäisi yrittää nyt pärjätä. Ennen kuin on joskus rahaa, ne tarvita aatoja vaihtelemaan. Possi se on. Tuoltahan nuo löytyisi numerot. Joo, minäpä ruppaan tätä selvittämään. Tuon sormet moskas. No, kyllä minä sitä nyt hioin jo. Putsasin ja hioin tuota noita pintoja. Tai ja minä nuukkuuksissani kokkeilla ihan niillä hiilillä. Ei tässä nyt oikein ole. Oot tilillä miljoonia. Ei edes 300 asiaa. Niin. Homma on tämä uuja. Jaa. Katsotaan sitten. Jos ei sitten pello, niin sitten odotetaan tilipäivä ja hommataan laturi. Hei, ja jos joku tietty, että mitä kautta minä saan tämän saatanan mollukan tältä poikkeen, niin kertokke. Vai se tuosta mahuu jo. Jaa. Yläkaatta kai se pitäisi nostaa, mutta pitääkö minun tuo rupeiliosasto irrottaa ja sitten. Jos tiedätte, niin kertokke. Öljyä tihmii jostain, mutta tihmikkä. Ei puututa nyt siihen, ainakaan minä.
Jokuhan voi puuttua, kun häirittää, kun öljyinen moottori vähän on. Mutta on sillä kohta ajettu 16 000 miljoonaa kilometriä. Tuolla se vähän laturi näkyy. Kyllähän tuohon tulisi tillo. Aika hyvästi. Hyvästi tulisi tillo. Tuohon se pitäisi tuosta irrottaa muutamalla ruuvilla ja sitten tuo helvetti. Jos tarvii ruveta latur kokonaan vaihtamaan. Mutta kyllä nyt köyhä kokeilu. Tuolla sijaitimellä onnistuisiko sai sille korjaatun. Joo, tämmönen laavantai-talli innostuma oli tämä. Onhan tämä ootellutkin jo jonkun aikaa. Kaavanko liekkeä ollut? Silloinhan kun ekat pakkaset, silloin kun se hyytyi, ennen niitä. Niin se taisi olla. Vaan hiilethän sillä oli tosiaan hiiliä ja lottia, niin ihan kulahtanut. Pitää tilata siihen tuo osa ja kokeilla sille. Toivoa parasta. Pelätä pahinta. Motonetissä olisi niitä laturia, mutta ei nyt kehtoa ruveta sijoittelemaan tähän hirveitä rahoja. Kokeillaan hiilillä ja sillä sijäjin morkulalla. Joo, pitää ruveta internetistä tutkimaan, että keltä niitä saisi. Motonetti ei tainnut tunnistua niitä ollenkaan, mutta eipä siinä. Mä lähden videota katsomaan ja jatketaan sitten, kun suohaa osia tai jotta järkeä tähän hommaan. Joo, palataan asiin. Näin kun hää. Jaha, ja tilataan tämä myräkkä mun perkele jatkuu. Hirmun nietokset sillä aikaa, kun jonkun tunnin tuossa tallissa olin. Pyörittänä tuossa. Ei jumalaa. No, se on tämmöistä.